Mä oon menos pikku pyöräretkelle! En kyllä tiedä mihin! Eteenpäin! Mä löysin tämmösen paikan. Löysin jotain kaunista. Tästä mä nautin. Ja tän takia mä lähdin tänne. Ei muut, halus vaan näyttää. Tän takia mä lähdin tänne matkalle. Toivoin, että täällä olisi pilvetön ja mä näkisin auringonlaskun. Mut eipä oikeastaan pituta. Saatte nauttia mun hetken. Okei, nyt kun mä oon täällä, niin mä voin samalla kertoa, mitä mä oon tehnyt viimeiset pari päivää. Mä oon ollut siis yhdellä farmilla, Iichimas Farm, jolla mä oon tehnyt töitä 5 tuntia päivässä.
Viimeiset ehkä 5 päivää. Ja se on ollut kivaa. Mä oon saanut rauhoittua, mun ei oo tarvinnut ajatella yhtään mitään, mä oon voinut vaan olla. Ja oikeesti. Pitää herää 7. Mä teen 12:30 asti töitä, sen jälkeen on lounas. Ja sit mä oon vapaa tekemään tämmösiä pikku päiväretkiä. Ja tää on ihan siköjees. Tuolla on purki. Mä lähden varmaan muutaman päivän päästä. Mä menen Kiotoon, mä haluan nähdä sen. Ja sit riippuu siitä kauan mä haluan olla siellä. Mä menen joko toiselle farmille muutamaksi päiväksi ja sit Osakaan. Tai sit jos mä löydän hyvän paikan Kiotosta, jos nukkuu, niin mä voisin olla siellä vähän pidempään ja sit olla Osakas vähän pidempään ja sit vaan lentää pois. Mitäköhän muuta? No ei muuta oikeastaan. Täällä ei oikein tarvii ajatella mitään. Voi vaan olla rauhassa. Tehdä työtä. Ne ihmiset, jotka mä teen töitä, ne on sikakivoi. Vaikka mä puhun niitä, ne ei osaa sanaakaan englantia. Ja mä en osaa 3 sanaa japania. Mut silti me tehdään yhdessä hyvin töitä ja se on hauskaa. Jep, ei muut. Pieni update. Mä oon täällä ja mä nautin. Seuraava video varmaan sit kun mä lähden. Moi. Mun pikkuretki vähän pitkitty. Mä lähdin menee sieltä saarelta, kun aurinko laski. Lähdin pyöräilemään ihan normaalisti. Katoin karttaa. Huomasin, että ei ole enää karttaa. Ja on ihan pimeätä. Ja mikä onkaan parempi vaihtoehto, kun mennä samaa reittiä takaisin. Ottaa oikoreitti. Jep, niin. Oikoreitti meni vähän pitkäksi ja pikku seikkailu. Pääsin kuitenkin kotiin. Oli kivaa. Jep, ei muuta. Muuten hyvä päivä. Ja rankka ja pitkä, mut hyvä. Jep. Nyt mä voin. Tää on mun hiva. Täällä ei näy ketään, mä oon täällä yksinään. Mä voin rauhoittua ihan rauhassa. Lukee vähän kirjaa ja sit nukkumaan. Ja huomenna on taas töitä.